tavan sisälläin. En osaa sanoa mitä satana sisis. Jok. Yes, minun nimeni on Yes, minun nimeni on Ystävämme asuu kaupungissa. Smoke weed every day, son. Where'd you find it? Smoke weed every day. Smoke weed every day. Ja nyt kun olen täyttänyt 4 vuotta, saan vihdoin saas julistan täten maailman kaikille Pokemonoille. Minusta tulee Pokemon, minusta tulee paras. Julistan. Jokainen 10-vuotias voi saada sekä professori Oukilta, alan asiantuntijalta. Sos. Aion lähteä kouluun hankkimaan kokemusta kokemusta. Saatte vielä nähdä. Nyt nukkumaan. Kello on toista 1. Kello on. Sinun pitäisi olla mailla. Mutta kun Pokemon lainattaa huomenna, minua ei nukun. No jos sinua ei nuku, niin voisit ainakin valmistautua huomista varten. Katso tämä video. That was nice. Yeah. Menet nukkumaan heti kun se loppuu. Mennään. Ja pue yöpuku päälle. Kyllä. Minä luusin. Runkasin. Kasvattaminen on leikkiä. Se sopisi hyvin vasta-alkajille. Asiantuntijoiden mielestä Charmander on paras rasva. Mitä kello on? Metallia. Squirtle tai Bulbasaur tai Charmander tai Squirtle tai Bulbasaur tai Charmander tai Charmander tai Bulbasaur tai Squirtle tai Bulbasaur tai Charmander. Mikä tahansa käy minulle, kunhan joku minun. Antakaa tilaa! Katso! Olet selvästi peränpitäjä jo lähdössä. Minulla on perään, mutta sinulla ei. Onko sinulla jo mapo? Siellä se on! Astin sillä ajelen iltaisin. Varmaan lähtee startista käyntiin. Siis se on! Kaikki koko maailmassa tuntevat Platen kaupungin! Varaudu yllätykseen. Jaha, päätit sittenkin tulla. Pikachu. Sen nimi on Pokemon. Se on paras. Tai sitten ei. Olen miettinyt tätä kauan ja hartaasti. Nyt olen varma siis. Haluan... Nyt unelmastasi tulee Pokemon, sinusta tulee tai sinusta tulee Pokemon, sinusta tulee ikävä äiti Mutta älä vaan polta itseäsi. You're dead to me. Jaa. Jaa.